Hei ystäväiseni, olen heinäsirkka, kuten näette. Nimeni on Flip. Toivottavasti pidätte minusta. Olen vähän hassun näköinen, mutta siihen tottuu. Tulen tänne usein. Minun pitäisi kertoa teille jotakin, mutta en oikein tiedä. Ei ole oikein mitään tapahtunut mielenkiintoista. Heinäsirkan elämä on välillä aika tylsää. Syön vain ruohoa ja hyppelen. Vähän yksitoikkoista, vaikka pidänkin syömisestä. Ei mitään kivaa tekemistä. Päivät käyvät kovin pitkiksi. Tuolta tuleekin mehiläisparvi hunajankeruun matkalla varmaan. Uutteria otuksia kaikki päivät työssä. Laumasieluja! Hei, kuulkaa! Saitteko hyvän saaliin? Antakaa minullekin pisaraa! Tuollaisia ne ovat. Ovat niin kiireisiä ja epäkohteliaita, ettei mukaan ole aikaa edes tervehtimiseen. Pudottivat hunajan hattuuni. Missä se muuten on? Mitä varten ne palaavat näin aikaisin? Yleensä ne viipyvät paljon pitempään. Jotain on varmaan tapahtunut. Mitähän ihmettä se on? Kaikki surisevat niin kiihtyneesti, erittäin epätavallista. Jospa kerrankin rupeaisi tapahtumaan jotakin. Hei, pikkuitikka, kävelylekö sitä ollaan menossa? Ei se varmaan osaa vielä puhua, on niin pieni. Auko vai suutaan? Onkohan sillä nälkä? Nyt keksin. Jotain on varmaan tapahtunut siinä mehiläispesässä, joka on vanhan rauniolinnan takana, ison männyn luona. Minäpä menenkin katsomaan. No, miksi et päästä minua sisään? Etkö tunne minua? En päästä ketään ilman tunnussanaa. Pitäähän sinun minut tuntea. Olen Cassandra, vanha opettajasi. Cassandra! Tänään on mehiläisvauvojen kuoriutumispäivä. Jos et päästä minua sisään, ne kuolevat. Käyttäisit järkeäsi. No, anteeksi, mutta meidän pitää noudattaa sääntöjä. Kaikenlaista väkeä pyrkii koko ajan sisään. Käyttäisitte sen verran omiakin aivojanne, että tietäisitte, milloin pitää joustaa. Emme tienneet, että asia on niin tärkeä. Saanko tulla nyt sisään? Ole hyvä, Cassandra. Täältä tullaan. Me pelkäsimme jo, että myöhästyt. Ne voivat tulla minä hetkellä tahansa. Ne tulevat nyt apuun. Jaa, pysykää aloillanne. Täältä pääsee ulos. Onkohan täällä missään ovea? Voi ei. Ai kuulitteko? Tuo on varmaan Maija. Täytyy kai rikkoa seinä. Päivää. Onko täällä ketään? Maija, odotimme jo sinua. Sinä olit viimeinen. Kuka Maija? Olenko minä Maija? Miksi te sanotte minua Maijaksi? Muuten vain. Jokaisella pitää olla nimi.
Onko sinullakin? Olen Cassandra ja pidän sinusta huolta siihen asti, kunnes kasvat isoksi. No niin, tule. Olipa hyvä päästä ulos. Sisällä oli niin kuuma. No miksi viivyit siellä niin kauan? Toiset tulivat jo aikaa sitten. Näin niin kaunista unta. Mutta Maija, mehiläiset eivät näe koskaan unia. Tämä uni oli niin kiva. Kerro sitten joskus. Hyppäänkö alas vai otatko minut vastaan? Odota! Otan sinut vastaan. Älä yhtään pelkää. Elämäsi on juuri alkanut ja sinulla on paljon opittavaa. Hei! Mitä nuo tekevät? Opettelevat lentämään parvessa. Mikä on parvi? Mehiläiset lentävät aina parvissa. En ymmärrä. Se onkin vähän vaikeaa. Opetan sinulle ensin jotakin helpompaa. Onneksi. Miksi he tekevät noin? Niin on tehty aikojen alusta asti. Niin, mutta mitä varten? Miksi et vastaa? Tahdon tietää, miten minä opin elämään, kun et kerro minulle mitään. Ole kärsivällinen. En voi selittää sinulle kaikkea yhdellä kertaa. Lähdetään toisten luo. Munat pannaan kennoihin.